Ai. Ja siellä ollaan ihan keskellä greenejä ja meillä on semmonen 6 metriä ilkkaa. No niin, tervetuloa uuden jakson pariin. Täällä ollaan taas Nevas Golfissa Sipoossa ja tällä kertaa pelataan kartti 9 väylää. Tää on par 36, eli 36 on se maaginen numero, mitä lähdetään tavoittelemaan. Katsotaan miten meidän käy. Pari päivää on ollut välipäiviä ja tulee aika paljon vettä. Veikkaisin, että kenttä on vielä aika märkä, mutta katsotaan miten meidän käy. Lyöntiä niin peli on muuten tuntunut ihan hyvältä ja toivotaan, että jatkuu samaa rataa tänään. Ei siinä lähdetään lyömään ykkösen avausta. Se olisi heti par 3, 136 metriä keltaisilta, vähän greeni tonne alaspäin ja vettä ja bunkkereita ja kaikkea. Katsotaan miten käy. Joo, ensimmäinen swingi lyöty tosiaan, en käynyt rangella enkä missään tänään ja muutenkin pari päivää ollut taukoa, niin tuntuu jotenkin aika omituiselta lyödä, mutta hyvä lopputulos, päästiin tohon ehkä 5 metriin. Vaikka mennessä tasapaino lähtee ja ei se ihan vetaristakaan lähtenyt, mutta suora lyönti ja ihan hyvä lopputulos. Otetaan tää ja toivotaan, että se swingi löytyy vielä tossa kierroksen aikana. Eikä se sitten vähän vielä parani. Jes, ykköseltä paarikorttiin, ihan hyvä avaus tälle kierrokselle. Varsinkin kun ei ole hirveästi lämmitellyt tai mitään, niin erittäinkin hyvä. Ja kakkosen avaus ihan onnistunut, puuvitosella löin tonne aika lailla keskelle väylää. Olisi voinut vähän pidemmälle mennä, mutta otan kyllä ihan mielelläni ton avauksen. Ja siitä pitäisi olla joku 150 metriä sitten kakkoseen. Joo, toistaiseksi ihan hyvin. Ihan kiva keli. Sade loppu just ennen rundia ja vähän tuulee, mutta ei mitenkään merkittävästi. Että kaikki chanssit on kyllä pelata hyvää kierros. Vähänhän tää varmaan pidempänä pelataan kenttä nyt, kun väylät ihan läpimärkiä ei rulla pallo, mutta tää on muutenkin aika lyhyt kenttä, niin en usko, että se ihan liikaa vaikuttaa. Että ei muuta kuin hänää vaan. Jep, siitä ikävä bogi. Ei mua mitään, +1 2 väylän jälkeen. Väylä numero 3, par 4. Ehkä 300 metriä suunnilleen. Lyön puupit tonne avaus tonne eetteriin vaan. Aika takaa pelataan nyt täältä boksista, että katsotaan mihin asti sitä pääsee. Nice. Joo, 140 metriä rautakasilla täräytettiin pieneen vastatuuleen. Tuohon se tuli alas ja pikkusen hyppäs, mutta tässä ollaan ihan hyvällä puttilla vielä. Jes, ihan hyvät putit. 3 väylän jälkeen tuloksi +1 ja
päivä eka driveri, par 4. Tän voi saada aika lähelle hyvällä drivilla. Vähän karkas oikealle, mutta se on ihan hyvä mesta, sieltä pystyy pelaamaan. Se on toi äskeinen väärä, mistä me tultiin just. Jees, +2 4 väylän jälkeen. Vois sanoa, että ihan surkeasti menis. Ihan hyvin tässä pelataan verrattuna siihen, että kuinka paljon tässä oli valmistautumista tähän rundille. Et ei muuta kuin palloa ilmaa. Joo, pari keskinkertaista drivea tullut tähän putkeen. Eka oikealle ja nyt vähän vasemmalle. Ei mitään huonoja, mutta ei mitään semmosia maailman onnistuneempiakaan. Tuskin tosta pääsee kakkosella jatkaa edes veden yli. Katsotaan, että kuinka paljon tässä on mettää puuta eessä. Että joutuuko heittää joku välilyön, niin tää on onneksi parvittoinen, että ei tässä vielä mitään olla menetetty. Ei muuta kuin eteenpäin. Joo, kakkoslyönti oli rehellisesti aika heikko laadultaan ja 3 jäi vielä 180 metriä matkaa. Ajattelin, että löydän auto 4 semmosen matalemman, mikä menee vähän tämän tuulen alta. Täällä on aika kovaa tällä välillä tulee vastaan, mutta tajusin tässä lyönnin jälkeen vasta, että tähän niin märkää tehdä tuo pallo mihinkään rullaa, että oli ehkä vähän väärä peli tälle kelille, mutta päästiin tähän greenin kanttiin 4 lyömään. Koetaan saada pari tästä ainakin aikaiseksi. Heijakkaa, luojan kiitos, putti on kulkenut tänään. Saatiin pelastettu vielä bogiksi toi +3 vihjeen jälkeen. Edelleen ihan ok tekemistä, mutta aina vois vähän paremminkin mennä. Jes, sieltä tuli päivän paras veto driverilla. Tasaan 200 matkaa greenille, joka saattaa tulla ehkä näkyä. Sillä vielä edestä puttaille, niin odotellaan hetki. Lähdetään hakemaan sinne hybridillä vaan greeni-osumaa ja Ilkka puttia. Vamos. Pikku feidillä ehkä. En tiedä. Katsotaan mitä käy. Ai, ja siellä ollaan ihan keskellä greenejä ja meillä on semmonen 6 metriä Ilkkaa. Tää on muuten ainoa väylä, missä on ikinä tehnyt Ilkka. Taisi niin elämäni toinen ja samalla myös samalla väylällä, mistä on tullut ensimmäinen. Lähdetään kahtelemaan. No niin, ollaan saavuttu viheriölle. Aika suora putti. Semmonen 6-7 metriä varmaan tästä on jäljellä. Koitetaan lyö Ilkka sisään.
Let's go. Come on. Se on kauden toinen Ilkka ja tämän kanavan ensimmäinen Ilkka. Huhhuh. Nyt meikä on ansainnut kyllä jokaisen teidän tilauksesta tykkäyksistä tälle videolle. Ja sen kunniaksi ollaan nyt jo tilanteessa +1 ja vielä on 1, 2, 3 väylää jäljellä. Eli haaste on erittäinkin mahdollinen, jos saadaan vielä joku kiva pirkku tuohon loppuun. Let's go! Ai että ihan keskelle kuppia vielä tämmönen 7-metrinen putti. Tuntuu hyvältä. Tuntuu erittäin hyvältä. Tuolla vielä jengiä greenillä, niin venaillaan hetken aikaa, vaikka en mä varmaan sinne asti kyllä saa. Mun vanhat silmät, 28-vuotiaat silmät ei valehtele, niin se on aika kiva. 1,2 metriä. Mikä formi päällä. Termos. Sieltä napattiin aika kivuton paaria. Tokavika väylä par 360 metriä, lähdetään lyömään rauta 6. Vamonos. Tällainen 6 metriä meille taas jäi pirkkuun. Putti on ollut kyllä kunnossa, että tää on ihan doable. Katsotaan miten käy. Pikku backstop-rinne täällä, niin ei hirveän huonosti tässä voi käydä kuitenkaan. Tosta te ehkä näette. Linja oli hyvä, mutta vähän toi nopeus oli heikompi sitten nyt paari siitä korttiin. Ei ollut mun paras putti tältä päivältä, mutta 2 putilla selvittiin. Sitten vika väylä, +1. +1 on tilanne 8 jälkeen, eli pitsi. Vikalle pirkku, niin se on siinä tämä haaste. Ja katsotaan miten käy. Tää vaan voi tapahtua, tää ei ole kyllä mikään helppo lupautusväylä, mutta katsotaan. Saadaan hyvä avaus, niin kaikki on mahdollista. Voi, ei olla väylällä, mutta avaus oli ihan hyvä. Pitäisi olla ihan tasainen makuu raffista. Semmonen 130 metriä ehkä lipulle, eli kaikki on mahdollista. Ei tehdä tästä liian helppoa itselle. Nyt on kauden tärkeä lähestyminen kyseessä. Muutenkin, jos tää paariksi menee, niin on ei itse ole kauden paras tulos. Mä oon 1 + 1 pelannut. Eli paarilla jaettu kauden paras ja pirkulla niin pelataan eveniin ja tavoite suoritettu. Katsotaan miten meidän käy. Lippu ei ole mikään hirveän pahan näköinen aika lailla keskellä greeniä. Eiköhän me sitä päin lähdetä lyömään.
Joo, semmonen rundi tällä kertaa. 3.8 eli 2 yli paari. Erittäin hyvä kierros mulle. Ei mennyt rikki vieläkään. Haaste, mutta ei se mitään. Sitä varten se onkin niin vaikea, että se ei niinku ihan joka kerta mäikkään, niin ensi kerralla taas uusi yritys. Hyvä golfi oli tänään, ei voi valittaa. Kyllä se vielä joku päivä menee puhki, mutta tänään riitti rahkeet tohon. Ei muuta kuin nähdään seuraavassa jaksossa. Ja kiitos kaikille, ketkä jaksoivat katsoa tänne asti. Peace.